Morjes, mun nimi on Sampsa Kurri ja tällä kertaa meillä on saapunut testiä Gigabyten uuden pelibrändin Auruksen GeForce GTX 1080 Ti. Katsotaan videolla vähän mitä pakkauksesta löytyy ja otetaan ensipurrasu näytönohjaimesta ja sitten vähän vertaillaan ulkoisia mittoja ja ominaisuuksia näihin Asuksen, MSiin ja Nvidian näytönohjaimiin. Elikkäs tästä myyntipakkauksesta löytyy nyt sitten tämä Aorus-brändi, eli Gigabyten uusi pelibrändi, joka on tullut näytönohjaimiin ja emolevyihin ja taitaa olla kannettavissakin tietokoneissa käytössä. Täällä on heti RGB-valaistus mainostettuna, Windforce-jäähdytys, VR-valmius, 11 gigatavun näyttömuisti. Ja myyntipakkauksen toiselta puolelta vielä täällä on markkinointiosasto pistänyt maininnat kolmen tuulettimen jäähdytysratkaisusta. Sitten on kuparinen jäähdytyslevy grafiikkapiirillä ja muisteilla. Sitten on takapuolen kuparinen jäähdytyslevy, RGB-valaistus täälläkin mainittu, Aorus VR Link, joka tarkoittaa, että HDMI-liitinnän piirilevyn peräosassa, ja sitten on vielä 12+12 vaiheinen virransyöttö mainittuna, ja sitten vähän näyttöliitin konfiguraatioa. Mutta kurkataan, mitä toi pakkauksesta löytyy sisältä. No. Elikkäs, täällä tämmönen pahvikuori, josta löytyy tarra ja pika-asennusoppaat ja sitten näiden VR-lasien vähän käyttöön noita näyttöliitin konfiguraatio-ohjeita. Sitten täältä löytyy ihan vaan 26-pinnisen PCI Express lisävirtaliittimen adapteri 8-pinniseksi lisävirtaliittimeksi. Ja sitten itse näytön ohjain, joka on ihan kiitettävän kokoinen tämäkin. Ja täältä löytyy muoveista rehellisesti 2,5 korttipaikan korkunen ja varmaan aika lailla 30 senttiä pitkä ja vähän tavallista leveämpi Aorus näytönohjaaja. Tästä on saatavilla Extreme, tehtaalla enemmän ylikellotettu Extreme-mallikin, mutta meillä on tämä Aoruksen perusmalli Windforce-jäähdytyksellä. Tässä nyt sitten, jos lähdetään vähän katselemaan tätä näytönohjainta, niin tässä on 200 millin, voi olla vähän pienempiäkin, mutta markkinointipuheiden mukaan 100 millin tuuletinta. Ja sitten täällä on kolmas tuuletin upotettuna näiden kahden tuulettimen alle. Ja tässä on sitten tämmöinen hyvinkin erikoinen tuuletin laparatkaisu. Että tässä on niinku, tää on vähän niinku viistetty tänne jotenkin. Tässä on vähän niinku kaksi tuuletinta tavallaan päällekkäin tämän lapasuunnittelun myötä. Ja tässä on sitten, olisikohan tämä alumiininen tämmöinen suojakehikko, missä tuulettimet on kiinni. Tästä näkyy vähän sivuprofiiliin, eli siinä on kaksi isokokoista alumiinista jäähdytysrivastoa. Ja näyttää olevan täällä lämpötyynyillä hyvinkin kontaktissa virrasyötön komponentteihin. Ihan koko matkalla täällä kelat ja mosfetit ja kondensaattorit taitaa kaikki olla katettuna. Täältä näkyy jo isokokoista kuparista lämpöputkea täältä välistä grafiikkapiirillä ja muistipiireillä on täällä näkyy tämmöinen jäähdytyslevy, isokokoinen jäähdytyslevy sit minkä päällä noi lämpöputket ja minkä kautta ne lämpöputket kulkee. Sitten näyttöliittimien joukosta löytyy täällä on kaksi HDMI-liitintä, kuten MSiissä ja Asuksessa, mutta sitten täällä on kolme DisplayPort-liitintä, kun Asuksessa ja MSiissä on vain kaksi.
Ja sitten löytyy vielä kaksilinkkinen DVI-liitin täältä. Ja sitten löytyy vielä ekstrana tosiaan, niin kuin oli aikaisemmin mainittu, niin täältä löytyy HDMI-liitin sitten. Eli tässä on nyt ajatuksena se, että VR-laseja pystyy nyt käyttämään sitten kahden HDMI-monitorin kanssa. Ja sitten täällä pystyy vielä vähän niin kuin asennustarpeihin, tai miten on asennettu, niin sitä pystyy sitä kuvaa tulemaan täältä perästä tai sitten täältä näyttöliittimien joukosta. Ja tota noin. Sitten täällä on SLI-liittimet perinteisesti, niin se ei mitään erikoisempaa. Taustapuolella on tämmönen, on tää varmaan alumiininen suojalevy. Ja tässä nyt sitten ilmeisesti jonkinnäköinen kuparinen, varmaan lämpötyynyllä tuolla grafiikkapiirin takapuolella, kuparinen tämmönen jäähdytyslevy, jos vähän jotain profiiliakin näyttäisi olevan. Sitten täällä on RGB-valaistu Aorus-logo. Tää on RGB-valaistu, tässä tää kehikko. Täällä on tämmönen fan stop-indikaattori, joka kertoo näytönohjaajana asennettuna tuohon koteloon, että tuulettimet ei pyöri, jos ei niitä itse ja jos ja kun niitä itse näe. Täällä näkyy toi 28-pinnistä PCI Express lisävirtaliitintä. Ja tästä nyt näkee vielä tosiaan, että kyllä tämä virrasyöttö on aika lämpötyynyillä tuolta kontaktista tuohon jäähdytysrivastoon. Tuossa näkyy vähän tuota jäähdytys, onkohan 8 millisiä kuparisia lämpöputkia kulkee tässä läpi näytön ohjaimeen. Ja sitten jos vähän vertaillaan, siinä on eka toi Founders Edition, eli aika paljon, ehkä ei tosta näy, mutta kyllä tämä aika paljon järeempi on kuin tämä Nvidian oma suunnittelu. Sitten jos otetaan tuolta Strixi, tämä Strixi on tosiaan varmaan vähän pidempi, eli Strixi on noin sentin puolitoista, pari senttiä varmaan pidempi. Aorus on ehkä vähän korkeampi ja aika lailla Aoruksella hiukan leveämpi tämä ilmanohjaimen yläosa täältä. Eli Strixi on vähän kapeampi. Sitten jos tähän otetaan vielä tämä MSI Gaming X-malli mukaan vertailuun, niin MSI ja Asus on saman levyiset, mutta sitten MSI Gaming X on tosiaan varmaan gigabyten tavoin pari senttiä lyhyempi kuin Asuksen Strixi. Kaikki oli tosiaan 2,5 korttipaikan korkusia. Mutta joo, testaillaan seuraavaksi, miten gigabyte ja MSI suoriutuu IoTekin testeissä ja artikkeli luvassa vähän myöhemmin. Ei muuta kuin moro!